Ja morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä. Tervetuloa takaisin seuraamaan Uncharted The Lost Legacy läpipeluta. Ja viimeinkin mä pääsen jatkamaan tätä. Mä oon varmaan pelannut tätä nyt varmaan vähän alle viikko tai johonkin viikko mä en oo pelannut tätä peliä. Enkä pystynyt kuvaamaan videota, sillä mä oon ollut todellakin sairaana. Ja vieläkin meillä on pieni nuha, että sori, että jos mä tällainen esko, mutta mulla ei ollut muuta tekemistä, niin mä halusin kuvata videota, sillä nyt on vähän parempi olo, että toivottavasti ei haittaa paljokka. Ja mä haluan päästä tämän pelin läpi, sillä mua kiinnostaa pelata tätä lisää. Ja vaikka mulla on pieni nuha tässä, niin ei anneta sen haitata. Siitä on tosiaan jokunen viikko, kun mä viimeksi edes kuvasin mitään videota, kun on ollut sairaan, niin ei oikein Looky here. pystynyt, mutta nyt on vähän parempi. What are you willing to bet? Told you it's some kind of key. Gold star for you. Now let's see what it does. Papukaijamerkki. Perus niinku What is koulu. it? 10 Ancient pistettä ja automatic papukaijamerkki. sword? Tää taitaa olla osa viitona, joo, osa 5. Miten tätä? Hetkonen. Tuota, joo, tuon noin. Of course. I'm making an axe. Onko tuo nyt niinku sille oikein? Mun mielestä se. Hetkone. What? Ja no nyt tää meni ihan väärin. Kun tää pitää olla näin. Ja tää sitten tällä. Paitsi hetkone. Eiku, mun pitää näin kääntää se. Yes. Oh yeah. Kirves tehty. Nice to see you, Shiva. Shiva online. Now I guess we turn this crank. Ah, tuntuupa taas silleen mukavalta kuvata videota. You know that treasure hunting is not a good gig for the risk of us, right? Neither is being a mercenary. Difference is when I pull the pin on a grenade, I know what's going to happen next. My way's much more fun. Ja nyt tää on tosiaan maanantai, kun mä kuvaan tätä ja tiistaina on sitten 8 tunnin koulupäivä. Did you hear that? You feel that? Mikä se on? Mitä te nyt teitte? Tuliko tuota vettä aikaisemmin? Täältä virtaa vettä. Sä voit kutsua ihan Chloeiksi. Ja mä en tiedä, että pätkikö ääni, että onko kuulokkeet tehty sille kunnolla kiinni. Guess it's good I've got an archaeologist's daughter with me. It must have been fun growing up, eh? Piri kiikarit. It had its moments. I learned a lot. Wesselaar Empire was kind of his thing. Took up a lot of his time, though. Me, if I go digging for treasure, I better make a buck or two. Well, sure. I don't take big risks without a good payday. I imagine so. Like running an army, huh? That's a big responsibility. Second nature. It's my father's company. He retired, I took over. Family business. Made a real mess of it. Well, you should know. Heard you and those Drake brothers are close. What? Siis. Well. Onko tää niinku, onko nää niinku tavannut jo Natein kanssa? There's the fort marked with a bow in the lake bed, and that fort sporting the trident above the waterfalls. Ja puhutaan myös Samistäkin tässä. Okei. Tää on uutta. Mä luulin, että tää on niinku ennen kuin se edes tapasi Natein, sillä kun mä puhun Drake Brothersista, eli Drakein veljeksistä, niin tuonneko meidän pitää mennä vai? Let's head back to the car. Vai minne meidän pitää mennä? Vai pitääkö me vaan valita, että mihin mennä? Eikö tuo rasti tätä vaan näyttää, että missä me ollaan niin kuin jo käyty? Että mennään seuraavalle etapille. Gotta love a shortcut. Glad we don't have to go back the way we came. Noni. Hui, ota hui, että. Hei, mitä? Sä rastit mun sellään. Ai että, mukavaa. No mukavaa, neidi.
Kiitos, kiitos tästä. Se vaan niinku hyppäisi mun selän läpi. Oh my god. No mihin? No, liiku pois siitä, no niin. Mä oon tosiaan nyt muuttanut taas sen. Vielä on sama kämppä, mutta muutin nyt yläkerta. Mä asun tosiaan tosiaan 2 viikkoa asun tuossa alakerrassa. Kun tästä lähti sitten se entinen, tai tuo vuokra, joka asuu täällä, oli vuokralla, niin nyt se muutti pois ja meikä pääsi tänne ylös. Ja täällä sitten ainakin, jotta, no ainakin se 3 vuotta, kun opiskelut ja kaikkea, niin, ja enemmänkin varmasti tuu olemaan täällä. Hey, just so you know, Nathan Drake is no longer in the picture, you don't have to worry about him. I had my concerns. Why do you accept my offer? My hetkone. Especially with everyone wanting to see me fall. Onko tää niinku sitten... But on the plus side, mihin tää nyt sijoittuu? Mihin aikakauteen? It's much easier to take them by surprise. As far as I'm concerned, this business is tough enough on your own. You have to take any advantage you can. Siis... mihin sijoittuko tää niinku sen Unsworth 4 jälkeen? Ennen kuin Nathan Drake tuli sen isä. Että oliko se melkeinpä heti? Miksi näette pitää puhua? Mä haluaisin puhua näiden päälle. Mä varmaan veikkaan, että tää niinku sijoittuu siihen, kun Unsworth 4 loppu. Mutta ei siihen asti, että Nathan tuli isä, sillä no, se oli aika vanha jo silloin, että Chloekin olisi aika vanha jo. Että mä veikkaan, että tää sijoittuu sitten siihen, kun Unsworth 4 se viimeisen matka päättyi. Ja senkin mun pitäisi kyllä pelata läpi pitkästä aikaa ja tehdä sitä läpipelua, sillä mä oon pelannut jo 1, 2 ja 3 läpi, mutta 3:sta vielä videota on julkaisematta YouTubeen. Meidän pitää mennä tuonne. Tähän ei pitänyt ainakaan liittyä mitenkään Nathan Drake. Olisiko tässä Sam? Olisiko Sam tässä niinku? Ja olisiko Salikin vielä? Ois aika jees. Aika jees, jos olisi Salikin vielä täällä. Tässä pelissä mukana. Mutta vähän veikkaa, että ei oo. Hoppa, ai, huppista keikka. Sori, meikä on niin hyvä kuski tässä pelissä, että huhhuh. Kun ei pelannut tätä peliä nyt vähän johonkin viikkoon. Miten kauan tästä pelin julkaisusta on? No on siitä jo yli viikko. Aika äkkiä mennyt aika. Sitten mennään tosta. Pitää vielä osata kontrolli, sillä mä en tosiaan pelannut tätä sen viime videon jälkeen sille yli viikko, sillä no, koska on ollut sairaana, enkä mä viittinyt tähän videota silloin, kun mulla oli sille hirveä nuha, että koko ajan piti niiskuttaa ja sille. Pitääkö mun tähän ajaa? Ei mitään. Tää näyttää. Eiku hetkon. Ja täällä on tämmönen kiertotie tai joku semmonen. Pitäisikö tuolla tulla valoa jotain vettä tai semmoista, että se niinku aktivoi jotakin? No, tarkistetaan. Wow. You got that right. Want a closer look? Sure. No niin, meikä minne. Oi että. Mikä... onko tuo vettä? Suppose it takes to carve something like this? Years. Decades, even. The Hoi Sa La certainly did have a knack for stonework. And war, it seems. That too. They must have made these to commemorate their victories against the Persians. Looks like they put up a good fight. They did. Pity it didn't last. Their loss is our gain, right? That carving looks familiar. That carving is an exact match for the disc. So what does that mean? I don't know, but it looks as though we have 2 more symbols to find. Copy that.
Kaksi muuta symbolia meidän pitää vielä löytää. Mitä se niinku merkkas? Merkkasko se jotain tähän karttaan? Mä en tiedä. Mitä ne merkkasit? Chloe, miksi sä et kerro minulle? Pitikö mä en vaan käydä tällä, että me saati tuo symbolit merkittyä ylös tai jotakin. No, okei. No huh, olipas se nopeeta neidi. Seuraava etappi on vaikkapa tuolla alakulmassa. Voitais mennä sinne. Se näyttää olevan nyt tällä hetkellä lähimpänä. Mites me päästään? Mennään tuosta. Mennään vaan niinku eka takaperi, mitä me äskenkin mentiin tässä. Seurata meidän jalanjälki tai renkajälki ennen mennä, herra jumala, mennään sitten tästä näin. Katohan, sehän toimi hyvin. Ihan niinku, ihan suunniteltua oli. Sitten tästä alas. Vau, mutavellit, oi, sui, surkee, nyt mentiin driftillä vähän. Mun pitää koko ajan katsoa tää kartta tämän oikeaan suuntaan. Tässä mennään sitten tämä, on kyllä aika houtosilta. Mä näen äsken joku kuva. Oliko se tuo heittokoukkumerkin kuva vai mikä se on? Mistä päin pitää mennä? No ei tosta ainakaan, meidän pitää mennä täältä. Ja mä näen ton torni jo tuolla kaukaisuudessa. Mennään tästä alas, vaan ei se haittaa. Meikä poikka ei haittaa yhtä. Siis mä pien tästä grafiikasta. Kattokaa nyt mitkä grafiikat tässä pelissä on. Ja uskomattomat maisemat. Sitten tästä. Ui, kyllä. Sori vain. Sitten mennään tää silla yli. No mihin se töksähti? Tää? Mitä se sanoi? Mä en ehtinyt lukea, kun mä kiinnitin huomiota enemmän. Okei, tuo ovi pitää saada auki. Sitä on vaan sanoa tosta, että tuo ovi on niinku lukin tai joten. Jousi. Parashumara. Okay, a sixth avatar of the god Vishnu. A fearsome warrior. Right. So wrapping my head around that. No okei, sinä vedät sitten se auki. Osaan ajaa. Tuo ei ollut ajaamista, tuo oli vaan, että sä revit sen Lauran siitä, mikä esti ton oven. Tai piti ton oven kiinni. Sä et mitenkään, tuo ei todista, että sä osaat ajaa. Se todistaa, että sä osaat painaa pakkia. Mitkä? Hanskat vai mitkä? Mä en kuulu ihan. Oh no, kapinalliset. Tähtää. Oh. No mä nyt halua... Mä jään kiinni heti. Nää, ei se haittaa. Rips. Nadine, move! Move! Noin. You boys really don't want me shooting from down here. That's it. Eihän tällä ole enempää. Ei ollut enempää. Mihin me sitten hetkunin? Tuonne varmaankin, koska näyttää siltä. Oho. Ei ne. Noni. Ai. Come on. Pelkäättekö? Mä en tiedä mistä tää laittaa. Oliko se... Ei! No. Kuten sanoin, mulla on vähän napit hukassa. Mä luulin, että se lataa ympyrästä, mutta mä unohinkin, että se päästää irti sitä ympyrästä. There on the mountain! Mitä? Näettekö tuohon, miten tuo käsi äsken oli tossa? Jep, taas se vilahti. Taas se käsi vilahti tollain. Taas. Miten ammut?
Okei, tää peli on niinku tehty todella hyvin. Come on, kuole nyt. Mikä siinä on? Se taisi neljöstä varata, mutta mä en uskalla painaa mitään muuta kuin tää on pois nappia. Tällä hetkellä. Sillä mä pelkään, että mä tipun uudestaan. Voi mitään nyt taas. Ei. Come on. Äkkiä lataa. Okei, meillä on yksi. Noin. Well, all clear. Pysyitkö laskuissa, troffi saatu? Okei, mitä mä nyt teen, että mä sain sen? Mä vaan niinku pistin porukkaa pinaan ja sitten ilmaisen troffin siitä. Jei! Ei mitään ammuksia. Oh, mulla olisi vielä tämä ja Sonic Mania vielä kesken silleen, että mä en ole vielä ehtinyt kuvata niitä loppuun asti, että ne olisi vielä tekemättä ne läpipellut ja sitten vois ne. Nää on seuraat, että nää Unchartedit ja Sonic Mania kuvaa eka läpi ja sitten voi aloittaa jotain muuta. Toivois, että pääsisin edes tällä viikolla. Ehtisin pelata tällä läpi tämän Uncharted Lost Legacy. Mä en tiedä, mä en varmaan tee, mä aloitan varmaan Uncharted 4:n kuvaamista vasta sitten, kun mä oon saanut viimeisimmän Uncharted 3 videon YouTubeen, tai no en tiedä. Mä ehkä sitten viimeistään, jos kun mulla niinku haluan pelata sitä sille hirveenä, että mä haluan nyt pelata Uncharted 4:sta. Paljonko mennyt? Pistä keikko. Meikä merkka teidät. Eivät huomaa, kun mä oon niinku täällä kämpin vaikka. Whoopsista keikkaa. Siis kaikista paras taktiikka on niinku vaan, että tähtät ja näpytä sitten tätä L3 ja heilutat mihin sattuu, niin sä saat sitten kaikki melkeinpä merkattu. Kaikki täältä lähellä. Onko tuo merkattu jo? Ja miten mä saan, kun mulla ei ole sitä vaimennita tässä pistoolissa, niin... Noniin, neidin. Mä luulen, että mä en pääse sitä sille hiljaa. Mä vaan, mulla on semmonen kutina. Kun tuo yksi vaan niinku töllöttää tuossa koko ajan. Tiedätkö mitä? Fuck it! Hello. Terve. Haha. Ai. Tää taisi olla muuten eka kuolemakin tässä The Lost Legacyssä. Tässä jaksossa. Tervehdys, mitä? Oliko se granaatti vai mikä? Oho, hep! Supsista mä heti vahingossa granaatti. Kun mä yritän ladata tätä. Oh no. Hei, nouse! Mitä? Mistä? Herranjumala nyt te oikein. Herranjumala. Huhuhuhu. Vähän tämmöstä toimintaa tää. Noi, sniperi alas. Ei. Aika hyvä tuo räjähdeefekti. Come on. Hei, tänne sieltä! Ei, tossa granaatti ihan tossa. Okei, se räjähti jo. Se räjähti. Vedetään tosta noin. Ois! Huova! Liikkukaa nytte. Missä, pystykö sä kierimään? Ei varmaankaan. Oho, hupsista väärä nappi. Sori. Kolmio. Kolmiosta lataa. Tuo pitää muistaa. Here we go! Katso, se vaan minkä. Ai tuon portin tuolla eespäin. Meikä tulee! Odota minua, neidin. Kun meiltä tuo portti vaan rösähtee ja me joudutaan sitten toiselle puolelle ja sitten rips. Oho, ei tapahtunut niin.
Eus. No niin. No mehikä. Mehikä vie. Haluaa vaan se helpomman tie ottaa siitä vaan, että niin. Tuota mä menon nähdä, että tästä pääsee. No, onneksi huomasi. Fine, fine. Kiipelen täällä. Onko täällä aare? Missä? Tänne päin. Ei tainu olla aaretta tai sitten taisi olla, mutta mua ei niinku sille kiinnosta. Kiinnosta etsiä niitä aarteita nytte. Mä etsin aina se, niitä aarteita, mitkä on sille helposti löydettävissä näkyvissä, ettei mene turhaa aikaa sitten mä etsin. Ehkä mä tuun joskus pelaamaan sitä kiimaamaan tätä joskus sille, että mä yritän etsiä enemmän niitä aarteita. Että kannattaa käydä seuraamalla Twitchissä, Temetsu Plays, meidän linkki tonne alas sieltä, ja sieltä löytyy muitakin linkkejä. Niin voi käydä seuraamassa, jos kiinnostaa striimisellä, sinne mä tuun striimaamaan sitten, kun mä saan netin sille toimintakuntoon, että mä pystyn hyvällä laadulla striimaamaan. Wow, mistä nää tiesit? Tuosta. Ei, hei, eikö hetkonen? Kyllä. This one's a bit trickier. Joo. What? Miten? Anteeksi, mutta miten tämä menee? Hetkonen, siis mun pitää saada se. Hetkonen. Mun pitää saada se niinku tuollain. Elikkä mun pitää ottaa se kääntyisi, vai kääntykö tää just sille siihen kohtaan, mihin mä haluan sen kääntyvä. Tämä pyörii tässä, mitä? Siis tää ei käänny itsessään mitenkään. Joku hetkonen ja mun pitää näin jotenkin tehdä. Hetkonen, miten päin tunnistuu? Pitääkö mun se laittaa näin? Ja näin? Se meni just väärinpäin. Mun pitää laittaa se jotenkin näin päin. Vaiko pitääkö? Nyt tuli vaikee. Hetkone. Yes. Yes, kiitos. Se ei ollut niin vaikea sittenkään. Paras hurama. No se on vettä. Mitä muuta? Kumminkin se on oikeesti tulta ja Chloe oli oikeesti sitten. Here we go. Se oli vettä. Niin. Itekin vähän pettynyt ole, kun ei tulta tulla. Toinen kolmesta. Well, the tusk was the symbol of Hoysala dominance, representing their wealth and their might. A nice trophy for the Persians. Yeah. My dad always thought that the tusk was something even greater, though. What? Your dad was after the tusk? Oh, my dad was obsessed with it. He spent every day and night researching it. All our money wasted on fruitless expeditions. Heard that one before. Ugh. So what came of it? I don't know. Well, he sent me and my mum away. He said it was no longer safe. And off to Australia we went. And now here I stand, on the outskirts of Hullabadoo. That's pretty funny. And the last fort's nestled above the falls. The one with the trident. At least your accent makes sense now.
Yeah. Fraser's not exactly an Indian surname either. It was my mom's. Okei, nyt meidän meidän pitää saada tuo kolmaskin tori, mutta mikä tuo kysymysmerkki on tuolla? Noin. Tuonne meidän pitää seuraavaksi mennä, mutta miten me päästään sinne?